Moi vaan kaikille Meikäläinen Master, oikein paljon tervetuloa Skywarsin pariin. Ja hei, sori ettei nyt oo tullut viikkoon videota. Mä kävin sunnuntaina ostamassa auton. Nyt mulla on ollut sen laittamista tässä koko viikko. Mä oon vähän niinku pelannut My Summer Caria, mut vaan in real life. Eli tänään me pelataan vähän Skywarsia. Tsekataan mitä tässä tulee. Saattaa tulla jotain hyvää, saattaa tulla jotain hyvin huonoa. Ja alkaa. Noin. Tätä sieltä vähän tavaraa, loistavaa, sit sieltä kanssa. Ja mä muuten just vasta nyt huomasin, että tää kuvaus on 30 fps:llä, että tää ensimmäinen klippi tulee näköjään sitten ole, tää ensimmäinen matsi tulee olla on 30 fps, mutta muut matsit mä tän jälkeen vaihdan tän, menen nyt alas sitä säätämään, mutta eiks täällä oikeesti ollut mitään muuta, ei vissiin. Niin, seuraavat matsit tässä videolla tulee sitten ihan mä koko ajan unohdan, mitä mun pitää sanoa. Niin tulee 60 fpsllä. Ja mä ajattelin, että me voitais lähteä vähän eteenpäin. Mulla on myös testauksessa uusi mikin paikka. Mä en tiedä, että onko se tossa... joku koettaa heitellä mokana mun. Mä en tiedä, että onko se tossa parempi vai huonompi. Mut mä testaan, että se on tossa. Musta tuntuu, että se jopa saattaa... Ui. Okei, se oli itse asiassa helppo. Harmi, että se tippui. Joku muuten söi... Onks sillä vettä täällä? Surprise! Nyt mä vaan tosi jäin tänne. No, ihan sama, me päästään täältä varmaan pois niin kauan kun... Ei. Mene kotiis. Mut loppuu kohta heitettävät tavarat. Joo, en mä osunut siihen yhtä. No, ainakaan sekään ei saanut mua tiputettua. Ja nyt jos mä täältä pääsen hyppimään ylös, niin kaikki on hyvin. Mutta nyt jos se osuu jollain, niin mä oon kuollut. Ei osunut, loistava. Mut silloin oli kyllä paljon paremmat kamat kuin mulla. Mä koitan... Jaa, tää on luutettu jo. Mä en tiedä, mun ei kannata. Mä tiedän sen mun nyt sydämessäni, että mun ei kannata mennä tonne toista. Mulla ei ole niinku melkein mitään armoria. No on mulla vähän ihan sama. Mä meen ja sen mä vaan sytytään se palamaan. Missä se kaveri onkaan? Onko se tuolla ylhäällä? Okei, se on niinku... Okei, mä taisin kuolla. Silloin ihan hullut kamat. Mä taisin kuolla. Vai kuolinko sittenkään? Ei ne välttämättä. No, mun pitäisi jotenkin päästä karkuun ja mä en tiedä niin kuin et yhtään, että miten. No. Mä nyt tässä pomppoilen sitä karkuun. Jos se lähtee tulee tuolta, mä menen tänne. Sitten jos se tulee tuolta, niin mä menen tänne. Luovutaan jo, kaveri. Jompikumpi meistä tästä kyllä jossain vaiheessa feilaa sit parkouria. Sitten sen jälkeen on se, että... Tämä tulee ja törkeästi aikaa tähän näin. Niin mä ehdin syömään tässä välissä. Jep. Miks tää ei syönyt? Noniin. Ei, älä tule. Mä pääsen täältä. Nice. Mut pääseeköhän se? En tiedä. Se vaan hankaloitti tätä itselleensä. Mä kyllä osaan parkouraa, mutta... Mä en tiedä, et osaako se. Ei, no niin. Ja ainakaan se ei saanut mitään mukaan mua. Se tulee siellä hulluna aikaa, mutta hei, me palataan ihan kohtaan. Mä vaihdan tämän kuvauksen tosiaan 60 fps. Me ollaan taas täällä. Nyt on 60 fps kuvaus. Tää saattaa olla vähän kivempaa katella. Mut jees. Jos nyt me päästään... No saatiin me se yksi tappo äskeisessäkin matsissa. Saatiin me mun mielestä. Joo, saatiin me yksi tappo. Ja sekin kyllä tosiaan tippui. Se sai ihan hullut kamat se... Toinen tyyppi, kenen vastaan mä sit pelin sitä parkour-matsia, mutta se oli kyllä harmillista, että se sai niin hyvät kamat. Mutta se oli kyllä ihan hauskaa esiin. Pääsin nyt jonnekin tämmöiselle paikkaan. Okei, tehdään näin. Ai, sullahan on timantti. Okei, sä sulit. Sä sulit hyvin nopeasti. Mä sain vissiin tosi hyvän kombo tohon alkuun. Ainakin mä kuvittelen, että niin siinä kävi. Täällä on joku toinen tyyppi. Ei, mulla ei muuten itse asiassa... No, tullaan selkään. Kerta vielä. Ei, mun olisi pitänyt vaan kerta osua. Miksi? Mä oon niin huono. Mä oon ihan varma, että jos mä olisin kerran edes osunut siihen, niin mä olisin tappanut sen. No, mutta tää oli nopea. Taas me saatiin yksi tappo. Mä aina saadaan yksi tappo, mutta me ei sitten kertaakaan saada siitä enempää. Mutta hei, me palataan aivan kohta. Me ollaan backissä. Ja tää me voitetaan. Nyt mulla on semmonen fiilis, että tää me voitetaan. Me ei niinku voida hävitä. Meidän ainoa mahdollisuus on voittaa. Anna mulle hullut kamat täältä. No ainakin me saatiin edes chestplate tällä kertaa. Me ei olla vissiin kertaakaan tästä aikaisemmin. Mehän saatiin ihan
hullut tavarat, vois näin jopa sanoa. Mikäs tässä on? Fire Aspect 1 miekka. Tää on meidän matsi. Tää tuntuu nyt jo tosi hyvältä. Tää on ihan sata varmasti meidän matsi. Kunhan me päästään edes hengissä jonnekin tappelemaan. Niin mulla on kans tää tuli juttu. Ja siin mulla on Fire Aspect. Mä oon niinku The Fireman. Noin. Miksei tota yhtään tulidamakee? Kiitos. Okei. Okay. Eppä kotiin sieltä. Saiks me jotain parempaa kamaa? En vissi. Aioks sä tulla sieltä? Sä et tainnut tajuta, että mulla on Fire Aspect miekka. Et sulla ei oo mitään chanssi mua vasta. Nyt me ollaan saatu jo 2 tappoa. Me rikottiin kirous. Monta täällä on tyyppejä? 6. Eli me ollaan jo niinku parhaas puolessa. Voisi näin sanoa. Ja miekko ja Fire Aspect 2. Naista on vaan niinku, keneltäköhän mä ton sain? Mulla on mitään idea. Ja mulla on ensantatut kultahousut, niin nää on paremmat. Ui kauhea, tonne on muuten tosi riski mennä, jos täällä on joku jollain vovilla. Ja mulla ei myöskään oo no mulla olisi buketti, mutta täällä ei varmaan vettä missään. Oi joo, ei. Jotenkin tonne, tuolla olisi ensantatik table, mä kyllä haluun tonne. Vaikka en mä voi muuten siitä ei oo mitään hyötyä, mulla on Fire Aspect kumminkin mun miekässäni. Pystyks mä oon niin noobi Minecraftissa, pystyks mä ensantaa jo ensantattua miekkaa? Mä en oikein tiedä. No täällä on ainakin ihan hullu kama. Tehdään tälleen. Ja nää on kyllä kaikki huonompi. Niin kauan kunnes me käydään ensantamaan. Ui! Mä en muuten, missä mun timanttimiekka on? Mä haluun tän tähän. Noin. Huh, se ei tullut sieltä, mä olisin mennä ehkä kuollut. Mä ensiksi teen tälleen ja sit sen jälkeen mä vaihdan tähän timan. Ai se mitä ihme! Missä välissä se pisti ton laavan? Mä en niinku edes missään vaiheessa huomannut, että sillä oli buketti kädessä. Vaan oliks sillä? Eiks mä vaan sit oikeesti huomannut? Se valkoi vetää ihan hullua kompoa, mä luulin sytyttäneeni sen, mutta yhtäkkiä mulla oli vaan laavaa mun alla. Mut ei mitään, jos se kyllä pisti ihan tosi nopeasti, mut se kyllä ansaitsi sen se ounas, mut mullakin olisi vissiin ollut laavapuketti, mut mä en varmaan olisi osannut käyttää sitä läheskään noin hyvin. Niin se kaveri kyllä ansaitsi siitä päästä jatko. Me saatiin parit mukavat tapot sillä meidän tosi onnekkaalla Fire Aspect miekalla, mikä me saatiin. Mutta hei joo, kiitti, että katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsitte, jos haluatte lisää Skywarsia, niin muistakaa kommentoida, että tykkäätte tästä tai ehdotella jotain muuta. Me palataan seuraavassa videossa, että siihen saakka se olisi. Moi moi! Moi!